mahdollisimman ei-julkiselle paikalle. Mikä fiilis? Ihan vitu hehkeä. Kysyn uudestaan kohta. Tää on tosi makea tonne. Hyssa! Tää on muuten oikeesti vaikea. Ei siin mitään. Mä oon nyt ton verran. Tyli jo huono fiilis. Ei siis ei mulla huono, mä pelkään mulle tulee huono. Joo. Sitten voi vähän näyttää. Minuuttia. Oh god. Taitaa mennä läpi. Nyt vähän enemmän, mä katson tosta niinku kuvausajasta. Melkein puolisvälissä. Funtsit se 10 minuuttia olisi liian vähän, niin sit mä nostin sitä vartti. Nyt on mennyt puolet. Joo. Mä en toivo tätä kenttää, mitä Ovatko neljässä ajasta jäljellä sojan kanssa? Tää on mun show. Mä voisin mä erin tosi Simonkin pois näistä logeista. 4 minuuttia mitä lukua. Joo. Pystyt siihen? 15 aikaa. Et sä nyt enää voi luovuttaa. Hei toi auttaa. Joo. Juosta kun sä hypit. Ei vaan liian usein kun hyppää. Tuo aika homoin tapa syödä ketsuppia ikinä. Pari minä. Ehkä yli. Pitäis kestää toi hyvä enkoon. Tuu vihaa pilli. Ei. Pistä liian vähän silloin. 2 minä aika. Heitä voltti. Ja vähän. Yksi hulkka. Voiko sitä sanoa huikot? Voiko sitä sanoa enää huikot? Se on yksi huikka koko jätkä. Paska jätkä. Sanoiko se näkee, kun se ketsuppi valuu sun suuhun? Tarpeeks lähellä? Sanotaan, että se on. Hyi vittu! Miltä nyt tuntuu? Just tuntuu, että vaan kemian tunne lähelle. No niin. Loppukommentti. Mikä fiilis? Kids, don't do ketchup.